Nyt tämä Sima on ollut vuorokauden tuossa huoneen lämmössä ja sitten on tämmöinen lasipullo sille. Siinä on yksi teelusikallinen sokeria laitettu ja rusinoita. Ja sitten tämä nyt kaadetaan sitten, alkuun laitan tällä kauhalla, niin kaadetaan tämä Sima sitten tänne pulloon. Ja sitten se pitäisi olla vapuksi valmista, että se menee semmoinen 2-3 vuorokautta viileessä, kun se alkaa olla semmoista poreilevaa, eli käynyttä. Ja sitten tämä kannattaa välillä sekoittaa, koska se hiiva on täällä pohjassa. Mutta sitruunat on siis vain maustetta antamassa täällä, että ei niitä laiteta tänne. Täällä on sitruunamehua puristettua kyllä, mutta noi viipaleet menee sitten roskiin. Sitten mä kohta kaadan sen, kun mä jaksan tuota kattilasta kaataa, niin kaadan sen lopun tonne, mutta tää menee sitten tonne jääkaappiin.